Apu Remax Ainoalta tervehdys. Hei, nyt me ollaan Salossa, Isontuvankatu 20. Täällä on tämmönen 80-luvun hulppeahko omakotitalo, jossa neliöitä riittää. Mennään katsomaan sisälle. No niin, nyt me ollaan tämän talon toisessa kerroksessa, jossa on 2 makuuhuonetta. Sitten täällä on WC, täällä on keittiö ja tää on valtavan iso olohuone, jossa voi tietenkin osan käyttää ruokailutilana. Nyt mä oon tämän talon keittiössä, joka ei ole mikään ihan pieni keittiö. Ja tää on 80-luvun luukissa niin kuin koko talo, eli täällä ei pärjää ihan pienellä pintaremontilla. Ja jos nämä neliöt ei riitä tässä talossa, mitä täällä on valmiina, niin tänne saa tehtyä 2 huonetta lisää tänne yläkertaan. Nyt me ollaan tämän talon alimmassa kerroksessa, jossa on tää saunaosasto. Sitten täällä on tämmöinen oleskelutila. Täällä löytyy kodinhoitohuone, täällä löytyy WC ja sitten täällä on 1 makuuhuone ja iso eteisaula. Jos etsit erilaista uniikkia omakotitaloa ja olet valmis satsaamaan remonttiin, niin tässä on sulle koti. Soita mulle tai Antonille. Meidän yhteystiedot löydät tästä videolta.